Moikka! Tervetuloa vähän erilaisen videon pariin. Niin kuin otsikosta näkyy, niin kuumottava kysymys on, että seurustellaanko me. Sitä on tullut niin ihan hullusti kyselty, että ollaanko me yhdessä, ootteko yhdessä ja kaikki semmoista. Niin nyt tässä videossa me paljastetaan, että seurustellaanko me. No, Katja, seurustellaanko me? Joo. Nimittäin Mona Ilonan kanssa 24H! Mä kommentoin Mona Ilonan YouTubeen kommenttiboksi, että jos me saadaan 500 likkeä, niin me tehdään parisuhteessa Mona Ilonan kanssa. Kyllä. Eli saan esitellä rakkaani Monaan. Seuraavan 24 tunnin ajaksi. Niin. Nyt me ei olla enää bros, vaan me ollaan mä oon sun host. Joo! Ei, kaikki pitää lopettaa. Ei, tolle ei tee. Tolle ei tehdä, jos ollaan yhdessä välttämättä. Mitä yhdessä tehdään? Tälleen, joo. Gotta get through it, and the only thing I know is to love what I'm doing. Voi vitsi, täällä on ihania kukkia. Täällä on tämmönen morsiuskello. Kun sä oot mun morsian, niin haluisitsä, että mä ostan sulle jotain kukkia? Joo! No, kyllä Monalle ostaa kukkia, miksi sä mulle koskaan ostaa kukkia? No, mä oon Monan kanssa yhdessä. Tyttöystävälle ostetaan kukkia. Mun että morsian. Ota siitä, häh? Joo. Me ollaan nyt 24 tuntia yhdessä. Niin jos sä katutkin Katjaan päin, silloin ei tuu käymään mitenkään hyvin. Leikkaat sä mun nakin tolla? No joo, jos makkaraleiville. Me tultiin Monan kanssa vähän autokaupoille kattelemaan, että millaisen kauppakassin mä ostan sulle. Koska kuitenkin kun me tulevaisuudessa tiedätkö, hankitaan se perhe, niin me tarvitaan tommonen iso auto. Ei, joo. Sä piti ostaa mulle Tesla! Äijä! Ei, en mä pysty, kun Mona on mun elämäni nainen. Mona, mä tiedän, että me ei olla kauhean kauan oltu yhdessä. Tulisitko mun kanssa naimisiin? Totta kai! Mä tiedätkö se jo tässä kohtaa vai se sormus? No laitetaan se vasta häissä. Mutta sä suostut siis tulemaan mun kanssa naimisiin. Joo! Ihanaa! Alko piippaa korvissa. Okei, no sitten häiden parit. Olemme tänään kokoontuneet tänne viettämään näiden nuoren pariskunnan elämän hienointa päivää. He ovat tänään siunaamassa teidät. Mona, missä on Kanada Karttusen ja Veetu, ykän poika. En muista sukunimeä. Huori, mitä mä oon noin? Ei vielä sormusta. Vaikka Mona ei tiedä, missä tämä maa sijaitsee, rakastan häntä silti, myötä ja vastoin käymisissä. Ihana. Ole hyvä. Mona, missä on Kanada Karttunen? Tahdotko Sami Hepperin antamin valtuuksin rakastaa Veetu Ykän poika Vuorta niin meemitalon ylä- ja alamäissä? No siis, vaikka Veetu ei osaa täyttää astianpesukonetta, niin tahdon. Oi. Nyt! Jos jollain täällä on jotain tätä liittoa vastaan, niin aukaiskoon suunsa nyt, tai vaiettua tiäksi! Toi äijä on perseestä! Kuka mä en tuu kokrobot on täällä? Hei! Vartijat, järjestysmiehet, viekää sun pois täältä! Sami! Mä oon ensimmäinen kerta urallani, kun kukaan on ollut uskannut avata suunsa! Häiriötekijä on häädetty pois huoneesta ja ajettu helvettiin. Häiriötekijä on nyt häädetty, joten voimme jatkaa näitä juhlallisuuksia. Pitää minun palkkani saada, joten julistan teidät mieheksi ja naiseksi. Voitte... Se on vaimo ja puoliso ja mies ja nainen. Voit antaa ensin sen sormuksen. Mies ja nainen. Kyllä sä voit olla mies, vaikka sä et ole naimissa. Mä en löyä mistään sitä sormusta. Veetu! Mitä on yleensä bestmanilla? Nää ei mulla bestmania täällä, mä oon pappi. Ei kun oli se täällä. No niin voitte laittaa sormuksen. Olkoon se merkki teidän liittonne kestävyydestä. Väärä sormi sinne. Oh. Nytten tämä sormus
ikuistaa liittonne on symboli siitä ja olette virallisesti pariskunta, mies ja nainen. Voitte suudella morsianta. Mitä ihmettä? No ei me olla vielä niin pitkällä tässä suhteessa. Muistakaa, ei ennen avioliittoa. Mun nyt olette avioliitossa. Häävalssin aika. Nike, laita vähän musiikkia. No niin. Siis äijä, missä sä oot opetellut tätä ennen tätä? No anteeksi, en mä oo kovin hyvä tanssi. Sä koko ajan vaan astut mun jaloille tälleen. Oikeesti, äijä. En mä osaa yhtäkään TikTok-tanssiakaan. No en mäkään, mut sentään mä osaan mennä naimisiin, hä? Pappi, voiko vieläkin äänestää oman avioliittonsa vastaan? No tehdään oikeesti avioeroa, mutta avioehtoja vielä tehty, kannattaa ensin. Mä haluan mennä mieluummin takaisin siihen hetkeen, kun pyydettiin, että haluuko joku vastustaa, että minä haluan. Hei, nyt voitte lähteä honeymoonille häämatkalle. Hääyö alkakoon! Hääbudjetissa ei ollut varaa riisiin, kun yleensä hääparin päälle heitään riisiä nimellä makaroni. Tää on hullu pois täältä! Katja koittaa koko ajan pilata meidän häitä! Niin mustasukkainen nainen kuin olleen voi! Nyt me ollaan tultu tänne Meemitalon etupihalle romanttisille treffeille. Kilistellään meidän yhteisen joo, liiton kunniaksi. Joo, todellakin. Kippis Kanadalle. Kippistä hullu videon käsikirjoitukselle. On muuten aika moni. Okei, mä oon vähän kuullut, että Mona tykkää skeitteripojista. Mä rakastan skeittipoikia. DM Mona Jyppi, jos oot skeittaripoika. Niin, joo. Piti ihan aviomiehen alkaa skeittaamaan. Mä voisin näyttää... Oot sä mua varten opetellut? Joo, joo. Mä voisin näyttää sulle vaikka Robinin kuuluisen frontside-ollien. No okei, jos sä teet sen, niin mä lupaan, että me ei oteta avioeroa. Äijä on looseri, et sä kuitenkaan onnistu. Äijä on looseri, et se kuitenkaan onnistu. No toinen yritys. Joo, joo. Oh my god, ja yrittää pahoinpidellä naistaan, herran isää! Mitä täällä oikein tapahtuu? Laskettiin! Mä taisin just rakastua mun aviomiehen. Gurmea äijä, näin niitä muijia saa, hä? Jep. No niin, me ollaan nyt Monan kanssa tultu tänne Italiaan häämatkalle. Ei oo mitään pakastepizzaa niinku Suomessa. Ei niin. Oikeesti ihana, että sä toit mut tänne. Ja joo. Vaikka sä et ostanut sitä autoa, niin mä tykkään silti, että sä laitoit ne kaikki rahat tähän meidän niin. Anteeksi, nyt aivastan. Anteeksi, nyt juon vettä. Nyt anteeksi, juon vettä. Mitä sä muuten teet sillä kännykällä? Siis mä vaan laitan mun äitille viestin, kuinka onnellinen mä oon tällä hetkellä. Sä hän swipeaile Tinderiä! Mä en ala tommoseen, että sä niinku etit jotain muita miehiä Tinderistä. No, me ollaan Italiassa kyllä, nyt täällä pitää joku kulttuuriluma tehdä, tiedätkö? Mä tein frontside Ollienkin sun takia. No italialaiset miehet voi tehdä mulle vaikka bonsuurit vai mitä ne haluaa. Mä en tiedä, pystyykö mä sulattaa tätä jutun. Me ollaan kuitenkin naimisissa. Tiedätkö mitä mä en pysty sulattaa? No tää juustaa, kun se on tässä pizzan päällä koko ajan tälleen kylmänä. Sä ite halusit sitä siihen. Sä tarjosit sitä mulle, joten tää on kaikki sun vika. Aina kaikki on miesten vikaa. Silleen se Katjakin aina sanoo, että kaikki on mun ja Nikon vikaa. Tätä mä just tarkoitan. Kaikki liittyy Katjaan. Kaikki liittyy Katja. Missä oli Katja, kun me mentiin naimisiin? Eturivissä. Missä oli Katja, kun me tultiin kirkosta ulos? Eturivissä, siinä heittämässä niitä fucking makaroneja, mitkä pitäisi olla riisejä. En voi sille mitään, että Katja on tommonen psykomuija. Holy crap! Holy shit! Chris! Holy shit! Oh! Pump!
Siis sitten kun mä tätäkin videota editoin, niin se on silleen, että toi kohta, missä sä sanot mua psykomuijaksi, ei todellakaan mene mihinkään. Että aamuja vaan silleen, joka tämänkin video editoi. Mm-hmm. Moikka vaimo. Kun mentiin tänään naimisiin, niin mä haluaisin viettää sun kanssa ihanan hääyön. Niin mä vähän juttelin Nikon kanssa, niin se hommas meille semmosen luksussängyn. Niin haluisit sä mennä nukkumaan? Siis joku trampoliini? Niin. No sehän... Vitsaileks sä? No, kuka nyt ei haluaisi viettää hääyötä trampoliinilla? Kommentoi alas, jos haluaisit viettää hääyön trampoliinilla. I get what you mean. Saa hyvää semmoista pomppua siihen meininkiin. Siis nukkumiseen. Niin, juurikin näin. Mikäs tässä tämmösen gurmeekisulin kanssa viettää yötrampoliinisängyssä? Tää on aika kivaa. Siis mun on pitänyt sanoa sulle koko tämän päivän jotain. No. Että musta jotenkin tuntuu niinku erityiseltä. Tai semmoselta, että mitä mä en ole koskaan kokenut aikaisemmin. Viime viikolla, kun tänne tuli se sun Tinderä, ja mä kuulin alakerrassa, kun sä sanoit sille noi ihan samat sanat, että sä oot niin erityinen. Mut, tiedätkö... Tää on niinku jotain erilaista. Aa, no hyvä. Joo. Okei. Nyt me ruvetaan nukkumaan. Hyvää yötä. Öitä. Nukkumattilaste. Minne muna on mennyt? Miksi on lähtenyt pois? Mulla on tullut tekstari. Mona Ulina. Moi, täs Mona. Erotaan. Musta tuntuu oikeesti, että tää meidän juttu ei vaan toimi. Jätän sut. Siis mitä? Meillä oli ihana hääyö ja nyt se jätti mut! Mä menen kattoo, haluaisko Katja nyt mua tai silleen mun kanssa jotain, kun mä en oo enää Monankaan. Katja, Mona jätti mut. Voisit sä ehkä niinku olla munkaan, kun Mona ei halua enää olla munkaan. Mä en ota mitään munan jäviä! Nyt mulla ei ketään! Hei, semmonen oli päivä Mona Ulinan kanssa parisuhteessa. Sitten tähän loppuun mä vielä halusin sanoa, että Niko ja Santtu haastui mut tämmöseen vähän niinku hyväntekeväisyysjuttuun. Nuorille 7-12-vuotiaille on kehitetty tämmönen apu.fi-chatti, jonka tiedot löytyy tuolta deskistä. Ja se on tarkoitettu sitä varten, että jos sä tunnet olos kotona uhatuksi tai turvattomaksi, niin siellä voi käydä juttelemassa luottamuksellisesti aikuisille, jotka osaa auttaa. Eli jos sulla on paha olo olla kotona tai tiedät, että jollain sun kaverilla on, niin linkkaa tää juttu sille, niin siitä on oikeasti apua ja siellä osataan auttaa. Hei! Kiitos, että katsoit videon. Käy tilaamassa mun kanava, käy tilaamassa Monan kanava. Ja ei muuta kuin seuraavaan videoon. Moikka! Moikka! Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Meidän siivoja Tuula. Kattokaa, Mona ja Veetoni reffeillä tuolla Mäkkärin autokaistalla. Ja Katja joutui siivoon roskat. Vitsi se on, nyt vähän mustasukkaisella päällä tänään. Toi oli vähän raffii.